Jou, nosturi, mikä meininki? Jou. Mä tulin räppää, koska mä tein samaa eilenkin. Katso mut chainitkin, ne on paljon kirkkaampii. Jätkä, sun pitää mennä johonkin virkaa, please. Mitä vittuu sä tuut tiputtaa? Jäbä, sun bokserit näkyy, mitä vittuu sä alat liputtaa? Hei, painu vittuu tää. Ja kun sä tuut vittuilee, niin sun tippuu pää. Koska mulle ei kukaan vittu vittuilee. Hei, yli kasvanut vitu pikku G. Noit vittu sanat on kuunneltu varmaan mot kertaa. Mut ei oo hirveen hyvää montservaa, jotka pystyy heittää tähän biittiin. Jotain. Mun puolesta sua voit lähteä ja ottaa tästä pari mukaan. Nimittäin jäbä, sä voit tulla tähän ja ottaa multa hudaa. Jee, mä lupaan, tää tulee tultaa. Jou, ja sut pitää hautaa vaan multaa. Koska mä oon kurko ja tää on murhaa. Sulle yhden verse surmaa. Jou, ja sä oot turhaa. Sä voit mennä johonkin vittuun täältä nosturist jengiin. Murhaa. Jou, hurmaa. Hou. Rämä! Jees, boxpallinaama. Joo, ja lähtee. Nyt tuli, pitää tiputtaa tää jotain Young Sprayta. Tulit sä tänne räppää, sun Broidis Beifelhä. Joo, onks sä joku derbi tuolla sun pihalla? Voidaan battle jälkeistä yhdessä vittu ihailla. Heitä läppi hihasta, jätkä ei oo mitään muuta kuin ihan vitun pihalla. Mitä tulit tänne jotain vitu heilumaan? Sä voit mennä mummon kanssa sinne vitu vanhain kotiin takas keinumaan. Jos sulta ei tipu yhtään mitään hyvää settiä, vituttaa varmaan ottaa ensikertaiset flexii tänään. Joo, sä oot joku vitun MG. Oh yeah. Joo, sä voit mennä takas sinne vaikka tekee niitä sun biisejä. Oikeesti ne ei oo minkäännäköisiä kliseitä. Tulit tänne mua vatlaa mua vastaava iskee jotain vitun alamikäsi pissiksiä. Sä oot ihan perseestä, voisin työntää sun perseensä kohta seivästä. Sut aion keihästä heittää lavalta alas ja sytytään sut samantia palamaan. Jee, no niin, toinen minuutin ranit. Checkin, mä alan vasta lämpöä. Mä alan vasta lämpöä. Jou. Okei, no niin. Hei, vittu ET. Sä oot vittu rumma jäbä ja soit toi sun taka, jee jee. Ei oikein sovi tohon kuvaan. Edelleen mun puolesta sä voit imeä mun munaa. Ota siihen vittu K-juna ja mee takas Keravalle. Jou, en mä tiedä mitä pitäis sulle heittää. Mut silloin kun sä näet mut, sä et näe meitä. Koska mulla on paljon kovempi jengi takana. Jätkä sä pelästyt niin pahasti, että sä näytät lakanalt. Vittu valkone, koska mä tuun tähän näin ja mä heitän alta halkoje. Kaikkee sun päähän ja kun tähän jäädään, niin mä rupeen vaan parhait rimei säätää. Kyllä sä tiedät kuka säätää, jou. Ja mulla on 2G eli parasta määrää. Se ei oo märkää vaan kuivaa. Mä en oo Timo, joten mä en vaan huijaa. Ymmärrät sä et se oo TPH joo. Mut sä voit mennä jonoon. Jos sä haluut rupee dissaa, mä voin päällesi pissaa ja pistä hitsaa. Mee kiskaa, ryöstää, koska tänään sua syödään. Ja sit sen jälkeen päähän vielä kerran lyödään. Joo joo, rämä! Joo, mä oon Porvoos, mä en tuu konttaamaan. Mä tuun tän pikkupojan vittu kirkon polttamaan. Oh! Tuut siin vittu jotain suuta soittamaan. Mä en taju, miks tuut mua vastaan vittu edes koittamaan. Oikeesti mä hakkaan sut tähän hengiltä. Silloin mällitkin se uusilla vitun kengillä. Joo, mitäs tästä jatketaan? Löytyy tämmöisestä räppäriästä edes paskempaa? Painu nyt vittuu, sä et tuu saamaan koskaan faneja. Painu siis vittua, että muista tätä MC-manea. Oh! Joo, sun sentis on ihan kamalaa. Luetko, että joku haluaa jotain duunaa. Oikeesti sun setti on vitu huuhaat. Yleisö voitte tälle pikkupojalle vaikka buuaa. Joo, mitä vielä vois sanoa? Toi sun lätsä on ihan vitun kamala. Oikeesti anna sun armoa anella. Sä voit poistua vaikka saman tien lavalta. Joo, sun on joku backstage-passi. Joo, työnnä sun suuhun mun märät passit. Joo, sä varmaan niistä tykkäät. Sä varmaan haluut, että mä sua vittu analyys vittu lykkään. Yeah. Joo, kun jätkä puhuu koko ajan jotain munajuttuja, jätkä haluaa olla jotain vitun Facebook-tuttuja. Wow. Oh yeah. Young Spray, rämä. Uploadit ja mikit standiin ja äijät vetää sitten vaikka batteria backerille. Nyt meni monimutkaiseksi. Akapellana Young Spray ja rämä vielä backiin lauteelle. Tämä on tuomareitten käsky. Elikkä epäselvyyksiä tullut. Ja toivon, että yleisö antaa sitten ihan huolella huutoa, jos tulee hyvää settiä.
Young Spray vasemmalle puolelle ja Rämä oikealle puolelle, kunhan saadaan mies lauteille. Mä luulin jo, että mä hävisin vittu. Oh shit, älä vihaa, man. Anna mulle mahis. Rämä oikealle ja aika pellana. Varmaan suht koht lyhyillä seteillä vedetään ja Young Spray aloittaa. Akapella. Jee. Yeah. Sä oot niin naurettava jätkä, ettei susta tees mitään vittu keksi juttui. Mut hei, sun pitäis laittaa oikeesti päähäs toi huppu, nimittäin mä en jaksa enää edes rimmaa. Mä luulin, että mä hävisin, siksi mä lähdin himaa ilman saalispinnaa. Täältä nosturista. Silloin kun jengi näkee mut lavalla, niin ämmät ainakin kostuu siitä. Ei sille voi mitään. Pistäkää tytöt vähän kättä ilmaa, koska tästä tulee koko vittu ilta. Ja hei, pidä pää ylhää sen takia, koska kun mä tuun, niin tää tyrmää. Sut, kyllä. Se menee näin, koska mä oon se myllyllä, mikä tuolla ylähyllyllä jyllää. Kyllä sä tiedät, eli nuuskaa. Mitä vittua sä tuut tähän esittää jotain Pekka Ruuskaa? Kato sun partaa, varmaa säkin luulet olevas joku harmaa. Mut sä et oo ihan kartali, jos sä luulet, että mä en oo ollut täällä. Sun pitää mennä täältä, koska sä oot jo ollut, damn. Mä en, susta ei oo mihinkään. Sua pitäis vaan vähän massei pimittää. Sen takia, koska susta ei ainakaan tähän ja jämä, rämä. Sä oot pelkkä jämä, joten näytäs nyt vähän, et mihin susta on. Joo. Tässä on sun palkinto vai putosko tää sun? Ei se tippu sun taskusta. Aja. Mistä näitä senttejä tulee? Varmaan MG:n housuista. Se on niin pelle jätkä, se vois mennä vaikka kouluun takas. Oh shit. En tiedä mitä tässä nyt sanois. Me jäi vähän siideri kesken, voin antaa sen sulle. Tää haluu räppää siitä, että mä... En tiedä. Räppään siitä, että toi tulee kyllä kulkee. Ootas nyt, tää meinaa nyt vähän jäätää. Mut kyllä mä vielä voin tän homman hyväksi kääntää. Katsotaan, mitä tästä vielä keksii. Muuta kuin, että tää saa tänään pleksiä. Se ei saa todellakaan seksiä. Ei. Tää lavalle tulo oli mulle ihan vitun sama. Just tommosten kusipäiden takia tää pitäisi olla ikäraja. Pitäisikö tästä vielä jatkaa jotain settiä? No joo, ihan sama. Otetaan pleksi tänään. Jee! Okei, kiitoksia Young Spray ja Rämä.